Tässä on päivän väriaineksia. On erilaisia käpyjä. Ja sitten nämä on kuivattu tai säilytty jo sisällä, mutta mä ajattelin käydä vielä kun vähän tuuleksi, niin tuolta lumen päältä kattelemassa tippuneita ja kostuneita käpyjä. Niistäkin irtoaa hyvin väriä. No nyt on käpyiset uimassa. 3 eri sortin mix. Nyt ne saa olla ainakin huomiseen asti. Tässä vielä vähän viimeliruja kävyistä. Aika hieno väri. Tälle aamulle pitää päästä testaamaan tätä käpylientä. Tää lähtee nyt vielä uudestaan tuonne kuumumaan, mutta en malta olla tekemättä pieniä testiraitoja. Etsin vastauksia. Löydän lisää kysymyksiä.